aika pian se kallo, et ei se kyllä onko se aikuisen? Ei, kato, ei, sehän tästä nyt niinku puuttuu tää otsa. Niin. Ei se nyt sillä lailla pian ollut. Niin, ei, sitä... Ei. No ei se nyt sun päässyt paljon isoa pokka tulee. Joo, mä katsoin no, omakin. No, vitu ne, mulla onkin kahden miekaa. Tässä siis, täs pitäis olla vielä niinku näin paljon tätä. Niin. Niin, mutta niinku mut tämä nyt kuitenkin näyttää aika pieneltä tuolla. Joo, ei näin. Se on saatanan pienipäinen äijä ollut niinku kai tohon aikaan. Sitä se on aina. Ja sit niin löytyis jotain on. Muitakin luit vai? Niin. Niin. Ota jälki! Ota lähikuva! Näytä niille! Mä jätän vielä ison jäljen. Mitä sanoo Leo? No mitä mä jätän jälki. Ruumis löytö on tänään tehty. Joo, kyllä se on entinen kivimies. Entinen kivimies. Joo, ne täytyy ottaa. Täytyy illat tulla vähän potkii tuota multakasa, jos löytyis kultahampaita.